No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tällä kertaa ampuu tämmöisestä asiasta kuin aloittamisen vaikeus. Eli jos teillä on ikinä ollut teidän elämässä tämmöistä niinku ongelmaa, että haluaisitte tavallaan kehittyä jossain taidossa vaikka, ja sitten yritätte niinku tehdä sitä, mutta silti teillä on niinku semmoinen aloittamisen vaikeus siinä, niin mä oon nyt kertoa muutamia tämmöisiä tavallaan juttuja, mitkä mä oon tajunnut niin kuin näitä asioita tehdessä, mitä mä oon tehnyt tästä aloittamisesta ylipäätänsä. Ja mä en oikeasti puhu tässä semmoisista niin kuin asioista, jotka on niin kuin tätä sorttia, niin kuin esimerkiksi tiskaaminen ja pyykinpeseminen ja tämmöiset jutut. Nää ei ole niin kuin silleen tavallaan taitoja, vaan nää on enemmän vaan semmoisia niin kuin juttuja, jotka sä opit kerran, mutta sä et voi silleen tavallaan ihan hirveästi kuitenkaan kehittyä niissä. Niin mä en puhu tämmöisistä jutuista, eli tässä ei ole kysymys mistään tämmöisestä vitu kotiaskareiden tekemisestä, vaan siitä, että jos sä haluat rakentaa jotain taitoa itsellesi, niin sun pitää saada rakennettua semmoinen niinku tapa, jolla sä teet sitä niinku mahdollisimman usein ja silleen, että se haastaa sua vähän niinku joka kerta vähän, että se rakentaa sitä sun taitoa. Eli mitä tämä käytännössä tarkoittaa, niin meidän tulee eka ymmärtää se, että aloittaminen on niinku tapakohtaista. Eli se, että sun on vaikea aloittaa jotain asiaa, niin tämä liittyy vaan siihen yhteen tapaan. Eli eka meidän tulisi keskittyä siihen yhteen asiaan. Niin kuin silleen. Ja jos se yksi asia nyt on vaikka sit, mulla on tää piirtäminen, jota mä oon kehittänyt. Ja mä voin sanoa, että sen aloittaminen ei tavallaan ole ikinä kivaa, mutta se niin kuin rupeaa tapahtuu automaattisesti, kun sä vaan teet sitä. Ja ylipäätänsä se on niin kuin, siinä on aina pientä resistanssia tavallaan sille, se tuntuu vähän siltä, kun sä menisit aina tavallaan niin kuin ylämäkeen. Et se ei ole silleen helppoa. Ja silleen, niin kun esimerkiksi se, että miten niin kuin tollasen jutun voi niin kuin tavallaan rakentaa sellaiseksi tavaksi, niin se lähtee ensinnäkin siitä, että sulla pitää olla semmoinen tietynlainen motivaatio siihen, että mitä sä siellä tuut ehkä saamaan niin kuin aikaiseksi. Ja sun pitää nähdä jotain muuta jo siinä vaiheessa, kun sä sitä teet, että mitä tästä seuraa. Eli siinä on semmoisia pidempiaikaisia niin kuin tavallaan seurauksia. Ja ylipäätänsä tämmöisten asioiden, jotka on tälleen vaikeita, niin nämä vaatii semmoista, niin kuin, semmoista, että sä haet semmoista pitkäaikaista niin kuin gainssia. Et semmoista, niinku, joka tapahtuu niinku heti. Että sä oot niinku kärsivällinen. Eli tää on ensimmäinen asia, kärsivällisyys. Seuraava asia, mikä tässä on, niin on se, että kun sä rakennat jotain habittiä, niin sun tulee ajatella sitä silleen, että siinä alkuvaiheessa sun vaikeampi niinku pitää sitä ehkä semmosena, jota sä teet niinku koko ajan niinku konsistentisti. Ja se johtuu siitä, että kun sä kehityt jossakin asiassa, vaikka tuossa piirtämisessä, niin se sun voima, tai se niinku se, eli se sun taito toisin sanoen siinä asiassa, se niinku kasvaa. Ja sit samalla tapaa esimerkiksi kun pyöräilystä, niin kun te ootte pyöräillyt paljon, niin teillä on enemmän voimaa, ja sit ne niinku kierrokset, jotka tavalliselle ihmiselle niin sattuu ihan vitusti, niin ei tunnu teille enää niin kuin tavallaan missään. Niin tässä on sama asia, eli te voitte ajatella sitä aloittamistakin sellaisena periaatteessa sellaisena suorituksena. Eli tässä kun mulla on tällainen. Niin te voitte ajatella sitä aloittamistakin niin kuin sellaisena periaatteessa suorituksena. Eli ennen kuin te olette edes nostanut ton painon, niin te jo nostatte sitä niin kuin tietyllä tapaa. Ja te ymmärrätte, että jos teillä ei ole yhtään kokemusta tai yhtään, niin kuin, te ette ole tehty sitä ollenkaan aikaisemmin, niin totta kai
se aloittaminen on vaikeaa sen takia, koska te ette aloittanut sitä tarpeeksi monta kertaa, että se rupeisi menee niin kuin tavallaan kevyemmin. Eli se keventyy se niin kuin aloittaminen, kun sä sitä tavallaan niin kuin teet. Jotain asiaa, mutta se ei ole silleen, että mistään asiasta, jostain tämmöisistä asioista, jotka on tämmöisiä, joissa on sitä sisäänrakennettua resistanssia paljon, niin ei tämmöiset asiat muutu ikinä sellaisiksi, että niissä ei sitä olisi ollenkaan, niin kuin tavallaan. Ei pyöräilystäkään ikinä tuu, vaikka sä olisit kuinka hyvä, niin ei sitä ikinä tuu semmoista samanlaista, ei sitä ikinä tuntuu samalta kuin se, että sä vaan istuisit paikoillasi ja silleen. Mutta eihän se tarkoituskaan, sen pitääkin sattua. Ja se on just se juttu, että tässä hommassa pitää niin kuin tavallaan oppia jotenkin nauttia siitä, että se sattuu, mitä sä teet. Ja tota, näin. No mut sit seuraava kysymys. Miten tätä aloittamista voi niin kuin helpottaa? No tota, esimerkiksi mulla on nää reenikamat niin kuin tässä. Mulla ei ole salikorttia, kun mulla ei ole semmoista niin kuin mulla olisi semmoista niinku kunnollista kuukausituloa ees, jolla mä niinku saisin tämmöistä niinku ylläpidettyä ja muut. Ja sit mä oon kanssa aika epäsosiaalinen. Niin mulla on sit nää systeemit täällä mulla itelläni, sit mulla on pyörä ja sit mulla on tota, mä käyn täällä meidän kaupungissa rakennettu semmosia erilaisia reenipaikkoja, niin mä niissä aina käyn välillä vetämässä leukoon ja vatsalihaksen ja punnerruksia ja tämmöistä paskaa sitten sen lisäksi. Niin tota, se on yksi asia, joka on sellainen asia, jota kannattaa niinku ajatella, että jos se asia, mitä sun pitäisi periaatteessa tehdä, että jos se on niinku tiisin käden niinku ulottuvilla, no ei nyt ihan, mutta joka tapauksessa, jos se on silleen helposti saatavilla, niin sit se on suurempi todennäköisyys, että sä teet sitä, ja tää pätee kans niinku, huonoihin tapoihin. Elikkä jos teillä on tietynlaisia addiktioita, niin addiktioiden niin kuin ensimmäinen askel, kun sä yrität päästä niistä eroon, niin on se, että sä siitä sun periaatteessa elinympäristöstä eliminoit sen asian niin kuin täysin. Että jos sulla on alkoholiongelmia, niin sä eliminoit kaiken alkoholin sun kotoa. Ja sitten toinen juttu, mitä sun kanssa pitää tehdä, niin sä eliminoit kaikki alkoholiin liittyvät niin kuin ihmissuhteet myös. Ja tota, tää johtuu siitä, että sä siitä sun elinympäristöstä niinku eristät sen asian periaatteessa pois. Kun sä käyt kaupassa, niin sä pyrit välttämään niitä, niinku, niitä väyliä tai niitä, niinku, joissa on sitä juttua tarjolla. Ja sit kun sä niinku, kävelet kadulla, niin sä pyrit välttämään niitä teitä, joissa on niinku, näitä juottoloita ja tälleen. Sä pyrit niinku välttämään sitä ympäristöä itsessään ja sit sä saat hallittua sitä niinku sen jälkeen, kun sä oot päässyt niistä vierotusoireista niinku yli. Elikkä tää on niinku tärkeä juttu ymmärtää. Tämmöisissä positiivisemmissa jutuissa, niin tietyllä tapaa kyllähän niissäkin tulee niitä vierotusoireita, mutta ne on erilaisia ne vierotusoireet, kun sä et tee niitä. Ne on semmosia, että sulle tulee semmonen niinku semmoinen syyllisyyden tunne siitä, että sä et ole nyt tehnyt sitä sun habittia, joka periaatteessa on positiivinen asia sulle. Ja sä tiedät, että jos sä et sitä tee, niin sit sä et niinku tavallaan kehity niinku siinä niinku elämässä ja muutenkaan ihmisenä. Kun sä ymmärrät sen, että tää asia on sun tulevaisuuden kannalta niinku tärkeä. Ja se on yksi asia kans tässä jutussa. Eli miten te periaatteessa niinku sijoittelette teidän niinku ympäristönne, että mitä te otatte sieltä pois ja mitä te jätätte sinne. Teillä on täys kontrolli teidän niin kuin, tota, elinympäristöstänne ja silleen, te, niin kuin siitä, missä te niin kuin elätte, tehän se päätätte, niin joka tapauksessa te voitte päättää, että mitä siellä on ja mitä siellä ei ole, joten kannattaa käyttää tätä päätösvaltaa niin kuin aika diktaattorin niin kuin tapaisesti, että kun se on teille niin kuin annettu. Sitten jos ajatellaan seuraavia juttuja, niin nyt me ollaan käyty tämä resistanssikysymys läpi ja sitten me ollaan käyty tämä niin kuin etäisyyskysymys läpi. Eli miten etäisyyttä niin kuin voi käyttää hyödyksi niin kuin tässä jonkun tavallaan hyvän paremman tavan niin kuin luomisessa. Sitten on tämmöinen yksinkertainen juttu, mikä on, niin, minkä mä oon sijoittanut tuohon mun ajanhallintasysteemiin, joka on se, että
jos sä niin kuin ajastat ja träkkäät sitä, mitä sä teet niin kuin ajallisesti. Ja sit esimerkiksi jos sä haluat analysoida kans sitä, mitä sä teet, niin sit sä voit käs niin kuin kuvata sitä videolle esim. Niin se, mikä hyöty näistä asioista on, niin on se, että kun sä niin kuin tavallaan sitoudut johonkin tiettyyn aikaan. Et se kuvitellaan vaikka tälleen, että okei, että saattaa kuulostaa ihan mahdottomalta tehtävältä nyt, että jos mä sanoin sulle, että sun pitää kirjoittaa mulle 1000 sivun romaani. Niin kuin sillä, että sun pitää kirjoittaa nyt mulle 1000 sivun romaani. Mutta sitten se saattaa kuulostaa ihan mahdottomalta. Mutta sitten jos mä sanoin sulle, että pystyt sä kirjoittamaan seuraavan tunnin ajan mulle jotain, niin luultavastihan sä pystyisit siihen. Niin kuin silleen, no jos sä et ole tehnyt sitä ikinä, niin voisi se vaikeeta olla, mutta silti kuitenkin, kyllä sä pystyisit varmaan tunnin kuitenkin kirjoittamaan jotain. Ja silleen, niin miten tätä voi käyttää hyödyksi, niin on just silleen, että kun sä sitoudut aina vaan pienempiin ja pienempiin tavallaan niin kuin tekoihin, niin on helpompi tehdä. Ja sit sä tätä kautta onnistut rakentaa semmoista momentumia. Ja sitten näistä häpiteistä pitää myös sanoa se noista todolistoista. Esimerkiksi, että mä en henkilökohtaisesti itse, mä en tee todolistoja, vaan mä teen semmoisia niinku ajan niinku, että mä just suunnittelen tälleen, että kuinka monta tuntia mun pitää tänään tehdä jotain. Eli siis kun mä herään, niin mä suunnittelen sen päivän silleen. Ja sit mä merkitsen siihen aina sen täpän, että okei, että done. Sille. Ja nyt kun mä esim. Katon tota, niin eilen oli silleen, että tosta jäi 4 plus 7 tuntia, tosta jäi 1 tunti tekemättä ja sille. Ja sit se oli niinku hyvä päivä. Se oli niinku hyvä päivä käytännössä mulle. Ja tota, niinku jos ajatellaan, niin toi on kas yksi hyvä juttu, te voitte katsoa niitä mun ajanhallintavideoita sit, missä mä selitän tosta asiasta enemmän. Tuo voisi ottaa johonkin asiaan, mutta se huono puoli siinä on se, että kun siinä on vaan kysymys siitä ajasta, niin se ei välttämättä niinku haasta teitä itsessään tarpeeksi, että sitten pitää keksiä niin kuin käyttää teidän päätä näin, että miten te sitten niin kuin luotte niitä haasteita, mutta te ymmärrätte, että kun te tavallaan rakennatte sellaisen niin kuin tilan sen tekemisen ympärille, joka on se aika, missä sitten teette, niin silloin te pystytte paremmin niin kuin tavallaan keskittyä siihen. Ja sille. Toinen juttu on se, että jos haluaa tehdä jostain tavasta niinku semmoisen niinku niin sanotun, että se tapahtuu niinku mahdollisimman vähällä vastuksella, niin sitä pitää tehdä niinku mahdollisimman usein niinku silleen. Ja sitä voi niinku jakaa silleen, että joka päivä tai joka viikko tai sille, että sä voit niinku jakaa niinku sitä sille, ja sit on parempi ajatella tätä näin, että koska kun sä rakennat tätä habittia, niin sä rakennat sitä voimaa, mikä siinä habitissa on, ja koska ne on tapauskohtaisia, koska ne on niinku yksittäisiä tapoja, niin tietysti ne vaikuttaa toisiinsa, että jos mä esimerkiksi selitin tuosta piirtämisestä, niin kuin se just vaatii niin kuin kärsivällisyyttä ihan vitusti, ja sitten tota, no just sitä, että sä pystyt ylipäätänsä diilaa sun omien ajatusten kanssa aika vahvasti, niin mikä tässä voisi niin kuin auttaa, no mulla on toi meditaatiohäbitti sit toinen, jota mä teen kanssa joka päivä, niin esim. Se oli meikälle itselleni niin tosi helppo niin kuin tehdä semmoiseksi, että mä teen sitä joka päivä. Mä rupesin melkein siitä asti, kun mä rupesin sitä tekemään, niin mä rupesin tekemään sitä joka päivä. Että se tavallaan oli sellainen, joka asettui mulle tosi hyvin, mutta sitten on tietynlaisia juttuja, jotka ei ole niin tollaisia. Tota, mä oon nyt viime aikoina yrittänyt ruveta opettelemaan tuota kitaran soittoa, ja sit mä oon niinku seurannut sitä, että kuinka paljon mä oon sitä tehnyt. Ja tota, mä oon kyllä tehnyt sitä niinku, no siis verrattuna noihin muihin juttuihin, mitä mä oon tehnyt niinku vuosia, niin
aika huonosti. Ja mä niinku ajattelen tässä sitä, että no okei, tässä on yksi syy, miksi näin on, niin on se, että mun menee näihin muihin asioihin jo niin paljon aikaa, että se on yksi syy. Mutta sitten toinen syy, mikä siinä on, niin on se, että kun on huomannut sen, että ensinnäkin tämä juttu, kun mulla on ihan nolla kokemusta tässä asiassa, niin tämä on ihan vitu vaikeeta. Siis tämä on ihan vitu vaikeeta. Ja tietenkin se on silleen, että no se on vaikeeta sen takia, kun mulla on niin vähän kokemusta siinä. Ja silleen, että kaikki asiathan on vaikeita ennen kuin ne on helppoja, mutta toisaalta niin mä ajattelen silleen, että okei, että miten niin kuin tämmöisen asian esimerkiksi niin kuin rakennetaan se niin kuin häbitti, että se toistuisi niin kuin mahdollisimman niin kuin usein. Että mä mietin sitä, että kun mä joskus niin kuin aloitin näitä muita juttuja, niin ne oli vähän tällaisia just siinä alussa, niin kuin jotkut. Että ne oli vähän tällaisia just siinä alussa, ja mä en tiedä, että onko se ihan hyvä juttu, niin kuin silleen. Että mä mietin sitä, että kannattaako siihen suhtautua silleen, että jos sä yrität jotain tapaa rakentaa, niin se menee tolleen. Että siinä alus niin kuin saattaa tolleen niin kuin tavallaan, että se ei ole niin kuin semmoinen, se asia ei ole ehkä sulle tarpeeksi tärkeä siinä vaiheessa tai jotain. Eikö se ei ole? Niin. Mä mietin sitä, että no kuin vitu vaikea tästä olisi tehdä nyt sellainen, että tätä nyt tekisi ainakin tunnin päivässä. Että kuin vaikeaa se nyt saattaisi oikeasti olla. Mut silti se vaan jostain syystä silleen pykii. Ja mä oon miettinyt sitä, että minkä takia se tekee silleen. Eli siihen liittyy just nämä kysymykset just siitä, että siitä aloittamisen vaikeudesta. Sitten ymmärrätte, että jos teillä on sellaisia asioita, jotka jakautuu niin kuin käytännössä tämmöisiin niin kuin projekteihin, että esimerkiksi taiteessahan kaikki on tällainen projektiluontoista, esimerkiksi kaikki liittyy siihen aina siihen teokseen, mitä sä teet. Että tällä hetkellä mulla se on tämä video, ja sitten niin kuin, jos mä piirrän jotain kuvaa, niin sit se on se piirustus, ja sitten kun se on valmis, niin sit se on valmis. Ja tähän kannattaa ruveta ajattelemaan sellaista, että miten sä pidät periaatteessa, kun tää on semmonen jännä juttu, että mitä enemmän sä teet jotain asiaa, niin sitä enemmän se rupeaa tavallaan leviimään sille. Että ymmärrätte, että jos te oot kirjoittanut ikinä jotain, jos teillä on vaikka kokemusta kirjoittamisessa ja sit niinku vaikka tuhansia tunteja, niin te ymmärrätte sen, että te olette kirjoittaneet niin viitusti asioita, niin viitusti juttuja ja niin viitusti kaikenlaisia storeja ja muuta paskaa, että sitten teillä on välillä tullut sellainen ajatus, että mitä jos mä kirjoittaisinkin tota juttua, että se oli niin hyvä, siitä on 2 vuotta, kun mä sen kirjoitin viimeksi, mutta mitä jos mä palaisin siihen, ja sitten palaatte siihen, ja sitten se mitä te olette sillä hetkellä tehnyt, niin sitten se taas jää, niin Tämä on yksi asia, mitä kannattaa oikeastaan miettiä. Että niinku, miten pystyt keskittymään periaatteessa vaan yhteen juttuun kerrallaan. Niin, tämä on aika hyvä sillä, että jos teillä on joku sellainen asia, jonka te pystytte ottaa sille vaan esille, että teillä on joku sellainen visuaalinen silleen kue, tai silleen sellainen visuaalinen, niin kuin, joka muistuttaa teitä siitä, ja sille sit yhdestä niinku tavallaan osa-alueesta siitä mitä te kehitätte siinä. Ja sitten seuraava juttu, mitä mun pitää tästä sanoa, niin on se, että muistatteko sanottiin tälleen, että jos te teette jotain niinku koetta ja te ette tiedä, että mitä teidän pitäisi jossain vastauksessa niinku sanoa tai sille, että tiesi niin kuin vastausta siihen, tai että olette unohtanut sen tai jotain, niin menkää vaan eteenpäin, sitten palatkaa siihen myöhemmin. Niin, mä en tiedä, onko tämä niin hyvä vinkki, ehkä se on, mutta sitten toisaalta mä tästä niin kuin analogiasta haluan sanoa sen, että voi olla, että jos te haluatte, jos teillä tulee joku semmoinen este jossain asiassa vastaan, että esimerkiksi tuo kirjoittaminen on semmoinen hyvä, jos te olette ikinä sitä tehnyt, niin te olette kuullut näistä writers-blogeista. No siis, nämähän on semmosia asioita, jotka, niinku, mitä se käytännössä tarkoittaa. Niin se tarkoittaa niinku sitä, että
että sä oot takonut jotain asiaa niin paljon yhdestä kulmasta, että sun pitäisi kääntää se ja takoa sitä toisesta kulmasta. Sitä se käytännössä tarkoittaa sitä, että sun pitää niinku edetä jostain toisesta reitistä. Että se reitti, mitä sä oot mennyt, niin sä oot mennyt sitä tavallaan liian pitkän aikaa sitä samaa juttua. Ja se on vähän silleen, että joissakin asioissa voi sattua tämmösiä. Ja tuossa oli tuossa kirjassa tuossa Lean Startup, joka käsitteli sitten taas niinku yrittämistä, niin siinä puhuttiin tämmöisestä pivottaamisesta. Elikkä mitä se käytännössä tarkoittaa, niin on sitä, että kuinka kauan sä voit veivaa jotain yhtä asiaa, kunnes sä toteet, että se ei tietyllä tapaa toimi, ja miten paljon se ei toimi, niin kuin silleen, että mikä, ja sitten, että miten paljon sä pystyt analysoimaan sitä silleen, että no mikä siinä sitten ei toimi, ja silleen. Yksi asia, jonka mä itse on kehittänyt, niin on se, että jos teillä, tai siis tämmönen juttu, mulla on tämmösiä hyviä tämmösiä positive affirmationeita, joita mä oon kirjoittanut tonne, joita mä oon kuullut jossain äänikirjoista. Nää on tämmösiä guoteja enemmän. Tuossa on esimerkiksi tommonen winner never quits, quitter never wins. se on mun mielestä hyvä. Se on mun mielestä hyvä. Tommosia juttuja, joita joku ihminen, jolla on ollut teille vaikutus, niin kirjoittakaa niitä sen niinku tommosia lyhyitä juttuja sellaiselle paperilappusille, ja sit jos teillä on sellainen ilmoitustaulu tai jotain muut, niin laittakaa niitä siihen, ja sit kun teillä on semmonen niinku juttu, että vaan katotte jonnekin ja silleen, ja sit mietitte sitä, niin sit se muuttaa sen, mitä siellä on, niin sit sitä teidän ajatustanne. Että jos teillä on esimerkiksi sellainen ajatus, että nyt kyllä tuu mitään, niin sit kun te vaan katsotte sitä, niin sit se niinku muuttaa sitä, että miten te suhtaudutte siihen asiaan silleen, että sit tulee semmonen niinku tavallaan usko siihen, että no, et jos sä et silleen edes yritä, niin sit sä ainakin häviit. Ja silleen, no sitten toinen juttu, minkä mä oon keksinyt tuohon mun pimennysverhoon. Mä en tiedä, kuinka moni ihminen on käytännössä niinku tajunnut sen, että pimennysverhossa on ihan hirveästi hyvä pinta-alaa, mihin voi piirtää ja kirjoittaa kaikenlaista. Tietenkin sitä ei kannata viedä nää ekstriimille tasolle, mihin mä oon sen vienyt, mutta jos teillä on jotain semmosia habitteja, joita te haluatte tehdä joka päivä, niin kirjoittakaa teidän pimennysverhoon joku semmonen juttu, joka muistuttaa teitä niistä. Esimerkiksi mä oon kirjoittanut mun pimennysverhoon tohon, että muista kirjoittaa. Niin kuin silleen, että se on siinä koko ajan. Sitten mä oon kirjoittanut siihen, että hetkinen. No, mä oon kirjoittanut siihen aika monia asioita, mutta mä oon myös kirjoittanut siihen noin mun 10 000 tunnin tavoitteet. Eli kun sitä sanotaan, että jos sä haluat olla tavallaan mestari jossain asiassa, niin sun pitää tehdä sitä asiaa 10 000 tuntia. Tää on siitä Outliers-kirjasta. Niin mä oon kirjoittanut tohon vaan tolleen, että kirjoita 10 000 tuntia, maalaa 10 000 tuntia, meditoi 10 000 tuntia ja silleen. Ja sitten kun mä oon saanut aina tonnin täyteen, toi 1000 tuntia täyteen, niin sitten mä piirrän siihen semmosen pienen väkäsen silleen. Siinä on vielä aika paljon matkaa niissä jutuissa ja silleen. Mutta noinkas semmosia juttuja, että te voitte käyttää, tähän tietysti saattaa vaikuttaa niinku ulkopuolisen silmiin vähän semmoset niinku oudot sitten, että jos teillä on jotain semmosia niinku naisystäviä tai jotain muuta miesystäviä, niin se saattaa vaikuttaa vähän oudolta, mutta sitten toisaalta, että onko siellä niin väliin, ne on kuitenkin jotain superluusereita, niin silleen, että poistakaa niiden puhelinnumerot vaan teidän puhelimesta, mutta mutta joka tapauksessa, eiköhän se ollut siinä, en mä osaa oikein muut sanoa tästä. Mulla oli ajatuksen nyt lähteä grindaa taas mulla tuolla pyörällä ja se jälkeen sitten ruveta syventyä tuohon mun fiktion kirjoittamiseen. Ja tämmöstä, elikkä nämä on sellaisia asioita, joita ei välttämättä ole niin kuin aikaisemmin teille opetettu, kun nämä tulevat käytännössä kokemuksesta ja
te ymmärrätte sen, että jos teillä on ollut vaikka, jos teillä nyt oikeasti on ollut vaikka koulussa opettajia, ja teidän niin kuin opettajat on käskenyt teitä vaikka kirjoittaa vaikka niitä tarinoita, tai teidän opettajat on käskenyt teitä vaikka piirtämään jotain, niin te ymmärrätte, että koulussa teidän kukaan opettaja ei ollut taiteilija. Koko teidän koulussa opettaja ei ole ollut kirjailija. Ne olisi kirjailijoita, jos ne olisi niin hyviä siinä. Niin kuin silleen. Ja se oli mun mielestä mielenkiintoista, just esimerkiksi koulussa tuli mieleen tuosta tarinoiden kirjoittamisesta, että se opettaja ei ikinä keksinyt mitään tarinoita. Niin kuin silleen, kelatkaa. Että se ei ikinä kirjoittanut sinne mitään niin kuin tavallaan esimerkiksi, vaan arvosteli siellä. Niin kuin tää on just silleen, että jos haluatte olla superluusereita teidän elämässä, niin ryhtykää opettajia. No ei, mutta oikeesti niin en mä ihan kaikki opettajia meinaa, mutta siis tollasia opettajia, niin silleen. Mutta sekin on vähän just semmoinen, että kun siinä on se taito, niin se on sellainen, että onko se opettaminen vai onko se aihe, mitä sä opetat, niin en tiedä, mutta joka tapauksessa, niin tämmönen video tällä kertaa, eli toivottavasti te saitte tästä jotain. Mutta eihän tämä käytännössä niinku puhumaan niin etene silleen mihinkään. Ja sitten kun on se sanonta, että just do it, niin sekään ei niin yksinkertainen. Tämä käytännössä vaatii niinku semmoista strategiaa, strategista ajattelua. Ja semmoista niinku ympäristöhallintaa, jos sulla on tämmöisiä uskomuksia sun elämästä, että sä et kykene, tai siis sä et ole niinku kontrollissa siitä sun elämästä tai jotain muuta, että jotkut toiset tai muut voimat hallitsee tai kontrolloi sitä ja tälleen, jos sulla on paljon addiktiot ja muut, niin näin se onkin. Mutta kun sä ajattelet tätä tälleen, niin tässä on ainakin se reitti, niin tässä on tavallaan se reitti, että miten tätä voi niin kuin ruveta käsittelemään. Mutta joo, eiköhän se ollut siinä. Kiitos, että katselitte.